Jälleen. Aloitin. Heippa vei sun heiluville. Tero. Teroille. Ja olemme jälleen palanneet DC-aiheisiin reaktiovideoihin. Mä kävin katsoa pingviinejä kerran eläintarhassa. Mä en. Tai se oli semmonen vesieläinpuisto. Ne oli kyllä vähän pienempiä. Mä oon kattonut vaan ruudulta. Niin, ja nyt katsotaan taas. Joo, eli tähän mennessä Pingviini-TV-sarjasta tullut 2 teaseria. Tää on nyt ensimmäinen pitkä sitten traileri suoraan Comic-Conista. En tiedä onko mistään kotoisin, mutta tarina kuulemma jatkaa noin viikon sitten, mihin The Batman-elokuva jäi aikana. Harmittaa, kun en käynyt katsoa. Tai sitten kun Tampereella oli se Comic-Con, kyllä se olisi vähän harmitti, että ei käyty. Olisiko siellä ollut mitään? No oli siellä Don Rosa. Wow. Olisi siellä voinut olla joku, oli siellä Natalia tänään, mutta olisi siellä voinut olla ihan kunnon leffatähtiä. Ehkä joku päivä semmoisia Suomeen saadaankin. Niin. Varsinkin Tampereelle. Jei, toivottavasti. Olisi se kova. Ois. Mutta ehkä sä olisit siellä supermies. Olemme hieman liian syrjässä ehkä vielä siihen nähden. Mutta katsotaan tämä traileri. Josko se sitten toisi jotakin uutta näkemystä tähän juttuun. Niin, se olisi Pingviini äsken Comic-Conissa. Näin. Hi, I'm Colin Farrell. Check out the trailer for my new series. Trust me, it's just the beginning. Melkoisen maskin allahan kyllä on tuossa. Oh. Kun on tuonut hänen äitinsä sitten mahdollisesti. Oh. Mä ajattelin, että vääntäkö sä edes niskas nuori? Ei muistaakseni ainakin aikaisemmissa projekteissa hän arvostaa äitiään kovasti, vaikka mä en muista, oliko tämmöinenkin jotenkin muistisairasta tai tämmöistä. Mutta miten toi naama on maskeerattu? Siinä on kai pistetty semmoisia niin siis kaistalle tähän niin päälle. Joo. Kun siitähän oli jotain juttuja, että saako ylipainoinen tai tavallisenpainoisen ihminen näytellä ylipainosta niin kuin vaikka TV-elokuvassa, niin saako kapeakasvainen ihminen näytellä semmoista leveäkasvoista ihmistä? Jos tälleen lähdetään. Niin. Saako mies näytellä naista, saako ihminen näytellä koiraa? Ja mun mielestä on niin kamalan niin kuin, halutaan rajoittaa näyttelijää niin tollasella tavalla. No niinpä. Kyllä mun mielestä siis näyttelijän niin homma on se olla jotakin muuta kuin mitä hän on, niin kyllä mun mielestäni. Näyttelijät tehtävän näytellä. Niin. Mutta sanotaan näin, että tosi hyvin tehty tuo maski, sillä mä voisin kuvitella ihan hyvin ihmisen, jolla on tommonen iho. Joka ei ole siis niinkö, että se ei näytä tekemällä tehdyltä. Niin, no, se on tosi hyvin. Saiko hän peräti Oscar-ehdokkuuden tuosta maskista toi elokuva? En muista. Mäkään muista, mutta... Mutta tuli kun puhuin siitä Tyvelistä, niin se pitäisi kyllä katsoa. Siinä on Brenda Fraser. Se on kuulemma todella koskettava elokuva. Mä en lukenut ollenkaan tätä leffatekstiä tai sitä sarjatekstiä, niin mä en tiedä yhtä mitä tästä tapahtuu. No Pingviinihän oli tässä ekassa semmoinen hyvin pieni rikos. Niin oli rikospomo. Niin tämä kai kuvastaa nyt siitä, kuinka hän aikoo niin kuin valloittaa sen Gothamin sen. Että siitä tulee semmoinen mafioso. Joo. Kummisetä. Käytännössä kummisetä. Joo, rakos kyllä koskaan kattonut kummisesta, mutta eikö toi näytä vähän kummisedältä? Ei se ihan näytä, mutta... Tollainen jaksaa juu sanoa, että Oscar-ehdokas. Hän ei voittanut se kaiket ihan silloin, mutta kuitenkin oli ehdokkaana. HBO alkuperässä jossain syyskuussa jo alkaa. Mutta tuleeko tääkin niinku Suomeen? Tää on Maxin Nordic-kanavalla. Tää tulee varmasti. Mä voin antaa taas lupaukseni katsoa se yhden jakson ja katsoa sen jälkeen katsonko. Joo, HBOllahan on semmoinen juttu, että niitähän on nyt pyörii se House of the Dragon, siis se oli House of the Dragons on nimeltään, eli tuommoinen Game of Thrones spin-off-sarja. Ja sitten kun se loppuu, niin tää Pingviini alkaa. Ja sitten kun tää loppuu, niin Dyyni-sarja alkaa. Eli HBOlla on siis niinku tosiaan niinku täysin tää syksy niinku pääsarjojen suhteen niinku kunnossa. Kumpaakaan en tule katsomaan, siis en Lohikärmeitä enkä Dyyniä. En mäkään sitä House of the Dragonia kattonut, mä lopetin Game of Thronesin kattomisen 3. kauden jälkeen, kun se kävi vähän tylsäksi. Siinä on kuulemma hyvänäköisiä miehiä, mä aloin katsoakin yhtäkkiä viikinkejä, niin eikö se ole aina vähän sama asia? Nyt niin hyvännäköisiä siinäkään ollut. No, tää nyt on mielipidekysymys, mikä on ihmisten hyvännäköistä. Jos minusta tuota Antin pään yläpuolella oleva se verus Kalkkaros on hyvännäköinen, niin so can do. Elämä on life. Sano Matti Nykän. Mä en pidä Matti Nykäsestä. Kuka pitää? No varmaan se emäntä olisi pitänyt siitä.
Palataan seuraava traileri, mikä ikinä se onkaan, milloin se ikinä onkaan. Niin, nähdään silloin. Hei. Moi.